Niin, tervetuloa hyvät rakkaat katsojat uuteen videoon. Tänään vedetään Fortnite-jakso 1 haastesarjaa, ja tässä haastesarjassa aina joka jaksossa eri haaste, ja sillä vedetään loppuun asti, peli loppuun asti, ja tässä haastejaksossa on pumppuhaaste, ja eikät siinä, mihin mennään? No ei, niin oteta mitään kovaa ländiä, hypätä vähän jokin rauhallisempaa paikkaa. Joo, mennäpä saltyy, toversi, joo ei. Holy hetki se. Joo, se on hyvä. Tänne... Saaks noita niinku granaatteja käyttää? Ländää kaks tyyppi. Okei, haulikko, oisko? Ei. Oi, ja haulikko! Jes, mä saan heti niin. Mä saan heti ekasta chestistä takia. Mites kettu mä saan sotaalevuna? Vissiin pelaan. Ite en oo pelannut. Saaks olla harppuunkaan? Saaks olla silleen, mut silleen ei ammu? Siis... Ei saa muuta. Muuta ei saa olla kuin haulikota. Haulikota vaan saa ottaa. Tässä on jollekin haulikko. Ja granaatteja ei saa ottaa kans. Tai... No, ne ei oo mitään aseita, mutta... Käytäs meidän se kanisterit. Niillä tekee damage. Oi. Tossa näin jo. Miten mä... tuon tuo tiimi tuo jummille. Mhm. Haluuko kettomassa yhden sielipotion? Mulla tässä on... Kato mua. Joo. Onks jollain antaa haulikkokutia? Mulla on 17. En mulla silleen hulluna oo niitä, mutta... Et vaan hiiliä paljon. Hei, täällä on muuten iso pottu. Täälläkin. Siinä on iso pottu ja minisjoldi. Kiva, tässä on tämä tatista ja tästä R2-sista kaasuttaa, niitä on vähän rasittava. Niin, niinkä. No, eikö tää nyt hyppää pois täältä? Ei oo GTA. No niin. Ei oo. Yritä sille. Aha, mä tuon sille mun maailman. Kävet laitapa alueelle. Tarppuu. Hei, pitäisikö käydä tankkaamassa jotain autoa? Niin. Mä just sanoin, että kävettiin. Mä löysin iso. Mä käyn tankkaamassa sitä auton oksuksi. Kunhan mä en kuole nyt, niin se on ihan jees. Törmää tuohon bensakanisteri, bensa... Tankki! Meinasin jo törmätä. Pelkäsin. Mä jää sunkaan tänne. Mä otan raksaa. Tuol. Kaks tyttöä meni hiekalle. Ai pääsis vielä nykyään hiekalle? Joo, se tuli takas. Tossa 43. Mulla oli aikaisemmin sille, että ei pysty mennä hiekaan, mutta oli vissiin se päivitys, niin mä otettiin pois. Joo, mä näen ne tuo. Nyt ei voi oppukaan. Mennäänkö puskeen? Käykö puske? Käy vaan. Meillä on pumppu kaikki, niillä kaikki assaltit ja SMG. No, kiva. Ne on tuo vuorella. Okei, no on vähän. Boksataan ne ja sit vaan tapetaan. Toi näyttää ihan huonolta. Yks on nakissa. Joo, joo. Huono. Nähän botta. Mulla ei oo sitten kaasitin raksajat. Okei, toi ampuu mua aarella. Mä heitin noin tänne. Sekka. Juu, mä sheikkaan napä. Tekis meni ottaa tommoinen kiva ase, mutta ei voi ottaa. En mä tiedä, lentääkö ne ees sinne ne. Lensi aika hyvin. Joo, mutta ei oo sun. Mä kuolen okay. Oikeesti. Nokki. Mä avaan se stiilasi eka höyttää. Hei, se oli knoki. Mulla on niinku neljä. Täällä on tyyp, no just. Mä vedän hiili. Kauhean stream sniper. Yks, sen viimeinen tiimetti tulee. Mulla. Saatteko mulla niin hyvä? Saatte vielä mut tuolla leitsille, eikö sä tuolla nostettua ylös? Tarttaaks joku sieltä, mulla on neljä iso. Mä näen tässä.
Mä otan tälle matskulle jonkun asia. Mitä sä haluat? No, mulla on siis on 3 shotneja kannassa. No, ota se vaikka se taktikalle. Tässäkin. Käyks tää? No tuo taktikalle. Mulla on vihreät. Mä haluun. Totta, mennään leisis. Koitat arvaat. Mä pitäis ottaa tänä buskeja, mä me voi isketä kunnolla. Oikealla. Koska ei oo mitään pitkäkantavaa asetta, koska ei voi ottaa. No niin. Kiva, jos niin eikä tässä voi muuta kuin... Sniperit tai... On niille. Joo. Mennään riivuttaa tonne yhteen paikkaan tää, mikä Hunter Haven. Tää meidät ziplineen, niin on sniperit. Ja mä noita on ne meidän tarkoittaa. Ne lähtee puskeen, lähtee puskaan. Venellä tulee tuolta. Kato, osuu varmaan. Mä tulen niinku veneyttäkin. Kehi vielä. Stormi tulee vauhdilla. Se pistooli pois. Pistooli pois. Oliko sulla ainakkona se sitten tuolla alueella sen? Mä... No, jos tuot mun takana... Otitko sä se iso? Oti. Mulla on sulle sitten 2 miniä. Okei, tuolla on lähetti vielä nämä. Ne on meidän eessä ne jätkät. Mhm. Se on paikallaan siellä. Ei etkä se stupu. 56. Tossa. Vähän heitetään granaatit. Mä otan huosaa. Katsotaan. Katsotaan siitä loput. Mä oisin tarkoittu puuta. Oho. Meikä saa... Lähdetään alueelle. Meikä saa eroja. Tässä. Galaksi. Meikä saa epiikin. Mä pusken ton yhden tästä katalta. Ja kattokaa. Jäi yks. Seikka. Ai, tässä on se kaveri. Mä tulla, mä tuun. Ei tää finaa mut oikein. Jatsko tarvitsee jees. Mulla oli legendary, mulla on legendary haulikko. No nyt se saa sen legendary haulin, on just. Kiva. Mikä? No se on se... Mä en muista sen nimeä, mutta se ei oo taktikali eikä se toinen, vaan se on se kolmas. Mulla on takti. Tässä talossa on... Ottakaa me, jos saatte, niin ottakaa meidät leisissä ylös, kun teillä on 2 medaria. Tässä on jätkiäkin. Mulla on duu. Mä koota käydä riiputtu. Et sä taas saa? Kyllä mä saan. Hittasin 6. Aluet, sieltä tulee pelaaja. Tulee tosta. Valkosta on 1. Nyt pois tuo pistooli. Okei, mulla on pistooli, me ei saada muuten käyttää sitä. Olpa vähän. Vetää medaari. No joo. Mä otin pikillä yhden. Lerppu revaa nopee. Kiva, riivotetaan ja sitten kuollaan. Nopee. Lerppu. Ilmeisen kanssa neisistä. Onko se tässä? Tää seikkas. Nyt tää näkee minutkin tässä. Mä otin pikillä toi yhden. Stormi. On medaria tossa. No joo. Meikä pääs alueelle, mutta meikä kuolla heti. Ollaan me päästy nyt aika hyvin. Top 12, aika hyvä. Yks on stormi. Jos me päästään top 10, niin... Mehän ollaan top 5. Aa, niinku tää on squadin. Siis mä otin pikillä sen yhä. Tuolla on ihanaa luuttia tuolla stormissa, tuolla tyyppikin. Tekis mun eli failat, että haastat, että mä oon stappat. Sillä on 7. Onks tuolla tyyppi? Täällä on face uniikki, täällä on vielä suomalaisia. Joo, täällä oli joku piparisotilas ja semmoista. Face uniikki on vielä. Suomalaisilla servuilla, ei suomalaisilla, mutta niinku Suomen... Suomalaisilla servuilla, jees. Nyt se siellä on ihan suomalaisilla servuilla. Suomalaiset Euroopan servuilla. Ei oo aika moni. Ei oo suomalainen servua olemassa. Suomalaiset. En mä niin sanonutkaan. Ois kyllä makia. De Jippe. Sun rakset näyttää 0. Oho, 5 tyyppiä lisäksi.
No sillä on, joo. No ei mitään. Top 3 päästä. Aika hyvä. Tää eikä siinä. Moro. Kiitoksia kun katsoit tämän videon ja kiitoksia näille tyypeille. Ja paina peukku ylös videolle, tilaa kanava alta ja se olisi meidän osalta. Morjens!